Yhden korin luona, niin annetaan vähän herroille ja rouville, vaihto-oppilaille, ulkomaalaisille opiskelijoille vähän näkemistä. Heidät nostetaan niin korkealle, että näkevät Tampereen kyllä varmasti tästä ympäriltään. Tää vie vaan sanattomaksi. Varmasti vie kyllä tämän korin konkkaronka yhtä sanattomaksi. Heille on tarjottu aivan upea kokemus päästä ihoilemaan Tamperetta. Toivottavasti nostokonepalvelun miehille ei tule nyt lakisääteistä kahvitaukoa tässä vaiheessa. Tonne olisi ikävä jäädä ylös killumaan. Voi veljet. Toivottavasti ei ole korkean paikan kammoa. Ja sieltä vapaalla pudotuksella veinit sentään aivan. Sieltä hellästi peukkumies Hornis laskee heidät Suvannon syleilyyn. Samaan aikaan autorekisteri kori nousee sekin aika korkealle. Sillä tarvittiin katsella vähän kateellisina, että voi veljet, jos ulkomaalaiset pääsi ylös, niin kyllä me ei pääsekään ylös. Sieltä peukkumies Toivokainen pistää takaisin sinne veteen. Taisi tulla Anterolle vähän kylmä. Kylmä tuolla ylhäällä, kun tuulee tollain ikävästi. Näin ja siellä YIT-kori laskeutuu veteen korkealta pudottuna. Tuntuu varmasti aivan mahtavalta ja ilmeet ovat sen näköisiä. Kyllä he haluavat lisää, he haluavat lisää. Dear Into, I dare you to dive. Siellä on myös Inton kunniajäsen, vähän tyhjentynyt punpattava Barbarakin, nämä pääsee mukaan koskee. Sieltä tulee erittäin märkiä sähköläisiä, siinä on uimapipoki päässä ja sukelluslasit, mutta silti on hartiat kuivat. Nyt en kyllä oikein tiedä, mitä mieltä tästä herrasta pitäisi olla. Nyt on vähän kylmän näköisiä ilmeitä viimeisillä sähköläisillä, mutta Antero se vaan hymyilee. Tämähän on tuttua puuhaa. Ja ei siellä äitien ja isien ei tarvitse pelätä siellä katsomossa, vaikka skiltalaiset olisivatkin vähän kylmän näköisiä. Nyt he pääsee tästä saunaa aika äkkiä tonne hataan päälle. Hei, äläs nyt sinä siinä, katsotaas. Näinhän se on muuttunut mihinkään. Ilmeisestikin vesi on ihan yhtä lämmintä kuin tämä ilma tässä pinnallakin, maan pinnallakin. Ja täällä YIT-kori käy varmaan 50 kertaa tuolla koskessa, korjaan Suvannossa. Se on käsittämätöntä, mitenkä toi meininki ei lopu siihen, että 10 kertaa mennään tonne hyiseen veteen. Nyt tuodaan viimein nämä herrat ja rouvat takaisin tänne kuivalle maalle, mutta kyllä siellä on pidetty tästä, kyllä. How are you guys? How are you? Show us the spirit. And there we go, the second group of Intois going to Suvanto.
It's also called Suvanto in English. Joo, me todella luultiin, että saatais näiden herrojen hymyt hyytyy, mutta ei hyytynyt. Vaikka Hyiseen Koskenkorja Suvantoon laitettiin kymmeniä kertoja, niin vielä on vaan hymyt päällä. You're smiling. How does it feel now? Great. I just feel like dancing, na na na. Ja meno on kova. Oi veljetteitä. Elikkä kyllä sitä varmaan osataan tuolla ulkomaillakin hauskaa pitää ja nauttia siitä. Siltä tämä meininki näyttää. Intolaisia menossa Koskeen ja kohta kun YIT:n korista pääsee viimeistä pois, niin aletaan täyttää sitten toista satsia korjaan. Nyt on jo kolmas menossa sitten. Ja Inton jälkeenhän, kukas meillä on siellä Koskeen menossa? Siellä taitaa jonossa seuraavana olla keltaisia haalareita. Ei! Täällä on nähdä väärin, siellä pitäisi olla punaisia haalareita. Seuraavaksi koneenrakentaja Kilta, kuninkaallinen koneenrakentaja Kilta.